And here we go again. Larry... Ei taakka Larry Lake Speech. Lake Speech is back. Sitä mun piti sanoa. Me on tehty muutamia merkittäviä parannuksia nyt tässä tällä välillä, eli viikossa, koska kuten puhuin, niin se iteratiivinen kehitys on se juttu. On parannettu valaistusta, kuten näkyy, näin. Parannettu valaistusta. Sitten on parannettu esimerkiksi semmoinen ihan pieni juttu, että viimeksi hemmetin striimissä, niin oli joku ylimääräinen semmoinen audio-striimi siellä jossain vasemmassa korvassa, niin se ihan pikkasen häiritsi, mutta ainahan ne on näitä lastentauteja sitten, kun lähdetään uutta setupia kasaamaan, mutta tosiaan muuten täällä planeetalla kaikki hyvin, upgradeaukset on saatu nyt kuntoon, ja tänään on kyllä ihan muutamia mielenkiintoisia aiheita, täytyy sanoa, pysykää ihmeessä kanavalla, nimittäin jälleen kerran puhutaan AIsta, viimeksi vähän hehkutettiin, mutta tänään täytyy sanoa, että joudutaan valitettavasti puhumaan vähän huonommissa merkeissä nyt siitä. Nimittäin AI on nyt mennyt täysin rogueksi, ainakin jollain saralla. Siitä kohta lisää. Meillä on muutamia muitakin ihan hyviä juttuja tulossa. Ja itse asiassa kaataan vähän Fresh and Fittiä. Mä en tiedä, tietääks jengi Fresh and Fit podin tuolta. Tai sekin on itse asiassa live-striimi, niin Miamista suoraan. Sieltä nimittäin olen itse kattonut sitä pari vuotta jo, ja täytyy sanoa, että jäbät on kyllä kehittynyt tosi hyvin siinä aikana, että nekin tietysti keskittyy aika lailla yhteen samaan aiheeseen, mutta se konsepti on hiottu kyllä todella toimivaksi sitten. Mutta semmosia aiheet nyt tänään, ja tietysti muutama muu yllättävä aihe sitten, vetään varmaan tänään vähän vapaammalla kaavalla taas kerran, että viimeksi meillä on semmoista tietyt jutut, mitä haluttiin käydä, mutta tänään kautta mihin saakka päästään. Ja ei tiedä, voi tulla pitkä striimi, jos niin keskustelut yltyy, mutta että oikeastaan, ja niin, sitten semmoinen piti muuten vielä sanoa, että käykää ihmiset ottaa haltuun Larry Lake myös Spotifyn puolella, nimittäin sinne on dropannut nyt pientä semmoista rarea singleä. Biisi nimeltä Bimu on nyt saanut ja on nähnyt päivän valon siellä. Ja itse asiassa oltaisiin muuten varmaan katsottu tänään jo sitä sit vähän tarkemmin reagoitu itse omaan biisiin. Tai siis varmaan Jonin mielestä se on ihan perseestä. Mutta niin, oltaisiin reagoitu siihen niin, mutta video itse asiassa on vielä in the making. Jotenka nyt sitten pitää vähän sen odotella vielä ensi viikkoon, niin voidaan silloin pistää sitä striimissä. Mutta Spotifysta tosiaan pystyy ottaa haltuun. Ja tietenkin muutkin sosiaalisen median kanavathan toimii entisen malliin. Eli sieltä vaan sitten viestiä ja kehitysehdotuksia tulemaan. Otamme niitä vastaan ja totta kai käykää tilaamassa kanava, jos ette ole vielä siitä tehneet. Näin, nyt on pakolliset ilmoitusluontoiset asiat hoidettu tästä heti kärkeen pois. Niin mä sanoisin, että nyt pidemmittä puheitta, kun se viime kertainen 5-minuuttinen venyi semmoiseksi niin kuin 50 minuutin rantiksi, niin, ja siinä tulisi sanottua tässä kaikenlaista sitten, mutta tietenkin pelkästään faktoja, niin kuin tälläkin kertaa, niin nyt ei tarvitse tänään sitten räntätä ihan niin paljon, kun siinä tuli koko kevään edestä jo, niin tai se tiiä. En tietysti, tämä ei ole mitenkään missään tapauksessa ränttäysvapaata aluetta, vaan niin silläkin uhalla tosiaan teemme näitä lähetyksiä, että välillä vähän karkaa mopo käsistä ränttien suhteen. Mutta voitaisin ottaa tuolta toinen antero nyt sitten linjoille. Katsotaanpas, hallota, kuuluuko? Hallota, terve. Tervehdys. Mikä on sun mielestä, mun mielestä perseestä? Mitä? Mä en kuunnellut. Mitä sä sanoit? No ei, siis mä oon itse asiassa piilotellut sultakin nyt vähän sitä, kato, kun mä oon nyt musiikkihommia tässä tehnyt. Nythän mun tarkoitus tänä vuonna viimeinkin nyt sitten laittaa niitä tulemaan ihan julkiseksi, että kun muutenhan se on semmoista makuuhuone artisti hommaa, tai on se varmaan niin, tai tietysti, tietysti joo, makuuhuone artistihan voi olla monella tapaa, mutta säkin oot omalla tavallaan makuuhuone artisti, mutta niin siinä mielessä se, tai ehkä makuuhuone DJ on semmoinen klassikko nimitys siihen, että sit jos tosiaan vaan tekee sillä okay, let's go
tyylillä makuuhain nurkassa, joo, niin sitten sit tota, ei se koskaan niin kuin, sitten saa koskaan palautetta ja ei sitä kautta kehity. Nyt viimeinkin on tosiaan tarkoitus laittaa niitä ulos. Niin tota, oli semmoinen pieni harjoitus tällä viikolla, että tosiaan, tai siis itse asiassa viime viikolla mä tein se jo, että rekisteröin tonne, on semmoinen meistä kuin DistroKid, mitä kautta pystyy julkaisemaan sitten ilman levyyhtiöä, koska tietysti me halutaan, että kukaan Sony tai Universal pöllii nyt näitä meidän tuottoja tästä näin, että tulee kaikki ropisee sitten itselle, niin sitä kautta pystyy julkaisemaan niin kuin musiikkia itse silleen, niin sekä Spotifyssa, että ne on vähän niin kuin tämmöinen labeli kautta publisher, että tota, mä en muista, niillä on vuosimaksu ja ottikohan näistä jotain vähän siitä välistä. Joo, eli siis pay only 20.99 ja sitten se on niinku siinä vai? Siis se mun mielestä itse asiassa olikin, joo. Joo, joo. No, tämähän on vallan loistava. Joo, sitä en kautta pystyy tälle, ja niillä on tosi hyviä integraatioita, että niinku tietysti se ihan perus, että sit pystyy laittamaan just Spotify, Apple Music, Tidal, mitä näitä nyt on, niin saa sinne musat ja sitten siellä on kaikki muuta semmoisia, että sitä kautta saa tehtyä niinku Spotifyin sen artist pagein ja muuta tuommoista. Niin siinä, joo, oli vähän just sit kynäilyä nyt sitten tällä viikolla ja muuta, mutta ei mitään, niin nyt on harjoiteltu sitäkin, niin tuota sinnehän se meni Spotify itse asiassa eilen yöllä meni liveksi nyt sitten, että mutta tosiaan okay, muuten mä ajattelin, että kiitos, tämä on, no onhan tämä silleen tietysti merkittävä tapahtuma, että vähän niin kuin olisi lapsi syntynyt tai näin, mutta ehkä vielä kuitenkin vähän merkittävämpi, niin tuota. Miten monta vuotta sä oot nyt tehnyt näitä hommia sitten? Onhan mä tietysti musiikkia tietysti tehnyt aina silleen enemmän tai vähemmän, mutta nyt silleen, nyt tää on muuttunut vakavaksi tässä sanotaan viimeisen puolentoista vuoden sisällä, että puolitoista vuotta, joo. Että tota, toi mun Broidi, tai no ehkä ei nyt huon nimi, Broidi voit lasta itse joskus esittäytymään tänne näin, mutta siis alun perin hänen kanssa vähän puuhaltiin ja sit mä totesin, että, tai todettiin yhdessä, mä sitten vedän tän räppihomma nyt tästä eteenpäin, niin sit mä oon itse sitä duonut nyt, ja toi, tietysti tässä oli kaikenlaista muutkin projektia samaan aikaan, niin ei sen sitten ihan syntynytkään niin nopeasti kuin mä ajattelin aluksi, mutta nyt on niinku semmoista ainakin, että ei tarvitse hävetä suorastaan, jos niitä kuuntelee, että joo, kyllä se on aina niin jonkun Viljami voittaja näet. No hyvä. Lähdetään siitä liikenteeseen, mutta ei siinä mitään tietysti. Jätä laittaa kuunteluista. Joo, pistä ihme, sitten saadaan, tai jos vaikka 5 kertaa voisit kuunnella sen, niin sitten saataisiin sit muutamat niinku ekstra kuuntelut siihen vielä, joo, siihen sitten päälle, kyllä, että vaikka saa muutama muullekin, että pitää niin laittaa sille repeatillä semmoinen vähän niin kuin omatekoinen semmoinen Spotify-striimausfarmi nyt käyntiin. Niin joo, nousee lista kärkeen. Musta tuntuu, että siinä voi olla jotain fiksumpikin tapoja siihen farmin tekemiseen kuin se, että sulla on 3 läppäriä, että sä laitat niihin. Ja mielenkiintoista itse asiassa nyt kuulla sitten suoraan sinulta tästä näin, mutta mä näin tällaisen, se taisi olla YouTube Shortsissa, missä mä näin tämän videon. Kato, miten mun kuvat zoomas. Venä. Noin, tää on parempi. Noniin, tervetuloa takaisin. Niin, sori. Näin siis YouTube Shortsissa tällaisen videon, missä Snoop Dogg puhui siitä, että se oli saanut 1 miljardi kuuntelukertaa, give or take, muistaakseni. Ja se sai siitä 50 000 €. Joo, se on ihan naurettavia. Että musta tuntuu, että noi suomalaiset kärsit, jolla on vaikka joku 1 miljoona kuuntelukertaa, niin siitä saa ehkä just jonkun 500 €. Joo. Just näin. Nyt mielenkiintoista sitten, toki varmasti kaikkea niinku revenue-tietoja paljasta, mutta se, että pitääkö sitä niinku paikkansa, että se on oikeasti noin vähäistä siellä sitten. No onhan se joo. Ja tietenkin nyt, kun tämä oli ehkä tämmöinen harjoituscase vielä tietyllä tapaa silleen, että kun nyt te, niin kuin mekin puhutaan, että aina jos tekee nollasta jotain, niin se kerta, niin kuin, että se, että sä meet sit nollatasosta siihen perustasoon, niin siinä on hirveä duuni, mutta sitten tavallaan kun sä ajat perustasosta ylöspäin, niin kuin, vähän niin kuin tässäkin nyt Lake Speech ja Los Andros lähetyksissä, niin sitten kun tekee sitä kehitys, jatkuvaa kehitys koko aika, niin sitten yhtäkkiä sä ootkin todella hyvän levelillä, mutta se on aina iso duuni, että menee nollasta siihen semmoiseen basic-tasoon. Joo. Niin nyt tää oli ehkä just, tässä oli paljon semmoista niinku just selvittelyä muuta, että no miten sitä nyt julkaistaan, miten sitä menee ja miten sen lyriksit saadaan nyt uploadattua jonnekin ja sitä ja tätä ja tota, niin sitten se markkinointipuoli vähän jäi, koska eihän tietysti kukaan sitä silleen löydä, jos sitä ei mainosta, mutta sen verran mä ajattelin tehdä, että mä pistän kun saan se musavideo, yksi Henkka tosta, niin tekee, shoutout Henkka, niin tekee sitä nyt tässä näin, niin sit kun saan se musavideo tosta varmaan viikonlopun aikaa, niin mä voisin vähän koittaa laittaa TikTokissa vauhtia siihen, siellä nimittäin mä ymmärsin, että, tai mitä kuulin tuossa, niin
jollain niin 10-20 eurolla saan aika paljon boostattua sitä näyttökertoja ja muuta. Joo. Että kyllähän tämä, niin kuin, tämä harrastus on tietenkin se, niin kuin kaikki hyvät harrastukset, että se vie niin kuin rahaa, että ei se mitään tuota. Mutta tota, silleen mielenkiintoista tehdä tämmöistä tutkimusta, että miten nämä hommat toimii. Ja sitten niin kuin ensi kerralla täytyy tehdä, ja siis tota, nyt kun varmaan sanotaan ensi kuussa, voisi olla realistinen, että milloin sitten laittaa seuraavaa. Biisithän on sinällään valmiina, mutta sitten kun mähän olen tehnyt tämän vähän niin perse edellä puuhun tämmöisellä anterosysteemillä, että et niin kuin mä tein kaikki kappaleet ensin valmiiksi, ja sitten mä aloin julkaisen niitä, että niin kuin, että olisi kannattaa tehdä yksi kerrallaan, ja sitten niin kuin aina se julkaista ja seuraava, sitten jossain kohtaa laittaisin koko levyn ulos. Mutta mä tein silleen, että mä hion nämä kaikki nyt ekaksi, sitten vasta sen jälkeen ruvetaan laittaa. Joo. Niin nyt kun tota, niin tosiaan pointti oli se, että kun ei ole mitään järkeä laittaa tosiaan just näin, että meni kappale Spotifyhin ja muut, että eihän kukaan löydä sieltä, kun uutta musiikkia julkaistaan enemmän kuin yksi ihminen ehtii niin kuin mitenkään. Joka päivä, mä en muista tilastoja, mutta joka päivähän tulee niin kuin, sanotaan vuoden verran uutta musiikkia Spotifyhin tyyliin tai näin, sekin varmaan löytyisi jostain. Mutta sitten jos haluaa niin kuin saada sille jotain viewsseja tai striimejä, niin kyllä se pitää sitten tehdä niin, että siinä tulee se video messissä. Ja tietysti se videon sitten tekeminen on vähän aina isompi homma. Niin tota, täytyy ensi kerralla tehdä silleen, että et laittaa vaikka muutama viikko ennen semmoisia pienempiä klippejä pyörimään just jonnekin TikTokkiin. Ja sitten niitä vähän boostaa, koittaa saa porukkaa silleen siihen, että ne niinku tavallaan kun Spotifyssahan pystyy tilaamaan tai silleen followaan sitä biisin julkaisua niin, että se ilmoittaa kaikille, kun se on julkaistu, että sä voit niinku subscribea. No vähän niin kuin YouTubessa on tämä eventti, että sä voit niinku joinaa siihen YouTube-eventtiin aina, kun se on tulossa perjantaina. Niin samalla tavalla Spotify pystyy joinaamaan siihen, että okei, tämä kappale julkaistaan vaikka 2 viikon päästä, niin ilmoita mulle, kun se tulee. Niin sitä saas niin kuin ennakkomarkkinointia, koska sitten, jos sä saat niin kuin sen hyvin tehtyä ja porukka seivaa sitä sun, niin kuin, tai porukka seivaa sun kappaletta omille playlisteille, niin sitten se algoritmi myös herää siihen, ja sitten se saattaa kulkeutua niihin Discover Weekly, niin kuin daily mixeihin, tämmöisiin, niin tavallaan se algoritmi, koska nehän on täysin algoritmin pohjaisesti luotuja, että niitä ei ole luonut kukaan niin kuin tyyppi itse tai joku Spotify niin kuin playlist-kuraattori, vaan näin, mutta jos se algoritmi havaitsee, että okei, tässä on potentiaalia, porukka on kiinnostunut tästä, niin sitten se myös lisää niitä semmoiselle listoille. Että sitten kun sitä luukuttaa TikTokissa ja näin ja saa niin kuin ihmiset kiinnostumaan sitten tota kautta, niin sitten on mahdollisuus saada enemmän. Ja sitten kun ton tekee hyvin, niin se voi olla, että se yksi tavallaan sitten biisi räjähtääkin sitten ja muuta. Että. Mut et, joo, totta kai. Ja itse asiassa 2 asiaa tuli mieleen, toinen ainakin heti ensimmäisenä mielen päällä on se, että saiskohan jotain Fiverrista tai jostain muusta ostettua jotain tällaista, niin kuin, koska tiedätkö näitä TikTokissa ja muissa on näitä, eniten ehkä TikTokissa on niitä jotain tällaisia musiikkitrendejä, missä on se yksi biisi ja sitten jengi tekee siitä. Joo. Nyt viimeisimpänä, se oli, mitä mä kuulin, oli tämä yksi vähän sellainen ankeempi story, mutta se on syöpään kuoleva äiti teki pojalleen jonkun biisin muistaakseni tai jotain tällaista ja sitten kaikki niin kuin supporttasi sitä, mutta niitä on paljon sellaisia niin kuin, kyllä, joo. Just näin. Joo. Niin se tota, niin tulee niinku tosi usein, tulee uusia ja ne saattaa kestää jopa kuukauden tai tällaista, niin että voisi ostaa jonkun kampanjoimaan tai tekemään sellaisen trendin niinku omasta biisistä. Joo, aivan varmasti. Sain sen viraaliksi. Aivan varmasti, että se on tietysti se ongelma, että kun tämä on suomenkielistä musaa, että sitten jos se olisi englanninkielistä, okay, niin sitten niin pystyisi tehdä joo sitä. Joo. Ja, tai en mä tiedä, miksei, että jos on joku tosi härötiä, että jotkut japanilaiset yrittää puhua, niin tekstikin se on semmoisen, että jotkut ulkomaalaiset yrittää laulaa sitä kappaletta vaikka. Esimerkiksi, oikein. Mä en tiedä, onko se törmäinen Facebookissa ihan sairaan hyvä, semmoinen niin kuin afrikkalaisessa kylässä on semmoinen niin kuin, just joku paikallinen varmaan joku komppania, siis kun tuolla Afrikassa aina, että siellä niin kuin, jossain maassa on 50 eri kenraalista, jokaisella on oma armeija tai niin kuin tälle. Mutta anyway, niin siis on semmoinen niin 20 tota, niin, paikallista jäbää, ja sitten niiltä pystyy tilaamaan jonkun niin kuin synttärionnittelu, sitten ne laittaa sitten jonkun ysäribiisin tai tämmöisen, tai sitten jonkun vähän niin kuin afrikkalais-vibe-biisin soimaan, ja sitten ne tanssii niin kuin Afrikka-tyyliin, ja sitten välillä yksi tulee siihen eteen heilumaan ja näin, niin se on todella niin kuin hauskaa meininkiä. Niin jos joku tommosen, itse asiassa as we speak, niin tässähän tulee hyvää innovointia nyt, että tilaisi jonkun tommosen, tiedätkö, siihen. Joo, mä, niinpä, ei, niinpä. Mä pakko, ei, mä kirjoitan tämän muistiin, koska tämä oli ihan sairaan hyvä juttu. Että tilaa jonkun tommosen, että sun omat musiikit on siinä päällä. Ja sitten se onkin se musiikkivideo, tai siis ei välttämättä musiikkivideo, mutta se on se, niin kuin se TikTok, se
se tota, tavallaan video. Koska TikTokissahan joo. pystyy tehdä just silleen, että et, totta kai se musiikki voi olla upotettua siihen videoon, tai sit sä voit tehdä niin, että tiedätkö, että sulla on se video, mutta sit sä attachat erikseen sen biisin siihen, silleen, että se biisi, mikä soi, niin näkyy siinä päällä tavallaan. Koska nythän ton DistroKidin kautta ne kaikki biisit on mennyt myös niin kuin silleen, että mä just äsken tsekkasin, että jos teet vaikka Instagramissa julkaisun, niin sä voit käyttää tota kappaletta niin kuin siinä julkaisun musiikkina, tai Facebookissa, tai TikTokissa. Ja nythän tuossa olisi kaksi tapaa vähän, pitäisi miettiä, että kummalta vaan sen tekisi tai näin. Mutta siis mä laitan tuohon nyt markkinointi-ideoihin ylös ton, että sen seuraavan biisin suhteen mä pistän tuohon noin, että afrikkalainen heimo. Ja tuostahan voi saada sitten sen trendin myös silleen, että se on aina eri maissa porukka, joka tanssii sen biisin tahti tai ei, jotain häräilyä. Ja, sit, ja kelaa, kun tekisi tosta sen musiikkivideon, että et silleen leikkaa sen niin, että ei, siis mun pitäisi silleen lähteä. mitä? Bruh. Siis tässä. Siis pitää, niinku, mä alkoin syyhyttää silleen, että et mä pitää nyt mennä tekemään tätä silleen saman tien. Joo. Striimi kesken, tää oli tässä. Joo. Ja siis kaikista paras olisi tekisi sen tässä striimissä suoraan vielä, silleen, nyt näpyttäisi tästä näin. Tehdään joskus, ja siis en mä tiedä, mehän vaan jossain striimissä koittaa tehdä, että se laitetaan viestiinille. Toki se vaatisi ehkä sitä, että jengi vastaisi silleen saman tien sieltä, että sitten muuten se menee vähän odotteluksi tai näin. Mutta joo, ja eihän se siis, mun mielestä tollaisen niin kuin näyttäminen on varsin hyvä idea, että siis mehän voidaan niin kuin tosi hyvin tehdä sillä, että jos meillä on joku tili siellä, mikä on, niin kuin, ei näytä, en mä tiedä, onko silläkään mitään väliä, mutta siis, jos meillä on tämmöinen business corner, missä me jutellaan näistä muutenkin, niin me voidaan ihan hyvin ottaa näitä ideoita suoraan lennostakin tästä sinne. Niin, siis sehän ei olisi paha kellä muuten ollenkaan, että jos meillä olisi, täytyy vähän miettiä, niin tietysti sit porukka voi kommentoidakin, että olisiko se hyvä, että tässä lähetyksessä olisi niin kuin samassa olisi business corner, vai olisiko se niin kuin erikseen. Monethan tekee kuitenkin silleen, että niillä olisi eri. Niin kyllähän me voitaisiin tehdä vaikka tiedätkö, keskiviikkoihin semmoinen business-lähetys. Me duunaltaisiin samaan aikaan näitä juttuja. Ei siis välttämättä edes näitä musiikki-juttuja. Voi niitäkin olla siinä aina välillä. Mutta että esimerkiksi nyt, jos meillä on vaikka jotain muita projekteja mahdollisesti. Joo, ja mä tykkään siitä, että on just tällaisia real life caseja, että se ei ole sellaista harjoittelua, vaan tehdä oikeasti jotain. Sitten vaan tiettyjen projektit pitää olla totta, niin ne pitää olla niin kuin, mikä se on, SFV. Yes, ei saa olla joo, SFV. Joo, totta kai. Jotain. Just näin, koska jotain tällaisia. Koska kukka niin ja peltokuvia. Joo. Yes, Danny. Joo. Joo. Niin mutta todella hyvä nyt ideointi. Täytyy sanoa, että itsekin toi ihan vähän bambuusille tässä suorastaan, että niinku puulla päähän lyöty, että mitä tässä tapahtuu, että keksittiinkin tämmöinen. Mutta toi ihan ratkaisee sen, kun nythän on aina se just, että kun jos kuvaa Suomessa musiikkivideo vaikka, niin se on aina, että mennään johonkin parkkihalliin tai sit ajellaan autolla jossain ulkona. Tai niinku, ne on käytetty jo, se sama musiikkivideo on tehty niinku tosi monta kertaa. Niin jotain vähän erilaista, siis toihan olisi aivan erinomaista. Sitten vähän laittaisi, sä oot varmaan nähnyt Windows 95 Manin nyt sen musavideon ton. Ainakin sitä No Rules. Siinähän on tehty semmonen tosi, tosi niinku jämä. Mutta se on niinku tyylikeino, että ne on tehnyt se jämä siellä loppu, se on jossain niinku 2/3 niinku paikkeella. Niin on tehnyt silleen, että se ajaa semmoisella niin spinning pyörältä. Vai onko se cross trainerilla se painaa niinku pitkin taivasta silleen, että se menee niinku green screeniin vasten cross trainerilla. Mut sit se niinku vähän niinku Salvatore Ganacci vetää ajaa kengällä. Niin vähän niinku samalla idealla. Niin sit sitten nyt ottaisi tavallaan se heimon tanssimaan siihen, niin sä liimaisit itse silleen tuolla samalla tavalla siihen päälle vaan. Tyyli tekisi niinku todella silleen, niinku, että se olisikin tyylikeino, että se olisi toilla amatöörimäinen se tavallaan, että sä tanssit niiden kanssa siellä. Joo. Semmoista vähän niinku afrikkalainen toimintaelokuva tyyli. Joo, kyllä, just näin. Silleen, ihan väärä color grading siinä edessä ja sitten toisesta sun kuvassa ja kaikki. Ja räjähdyksiä just tähän. Joo. Toinen asia, mikä tuli mieleen, että mä muistin sen, oli, että todella monet tällaiset isommat artistit, niin ne tekee nykyään TikTokissa ja muualla silleen, että kun niillä on tulossa se biisi tai että vaikka se olisi tullut jo, niin ne jatkaa sitä boostaamista sillä, että ne julkaisee sellaisia behind the scenes B-roll tai miksikä niitä nyt sanotaankaan. Joo, just BTS. Esimerkiksi vaikka jostain sen videon niin kuin kuvausten harjoituksista tai jotain niin kuin koreografian harjoituksista tai muuta. Sulla ei varmaan hirveästi ole mitään koreografiaa siinä, mutta kuitenkin, että se että on jotain tällaisia, niin kuin, että tekee jotain, niin sitten tulee vähän tällaisia bloopersseja tai muuta.
Jep, siis jos kuvausryhmän kanssa, tai siis no kuvausryhmän yksi tyyppi vaikka tai näin, mutta onhan siinä aina homma, että kun mennään johonkin paikkaan, sitten okei, laitetaan vaikka yksi valo tuohon pystyyn, niin kyllä sit saa aina matskua, että totta, niin mun mielestä toikin on tosi hyvä idea, koska sehän tulee vähän niin kuin, että jos sulla on vaikka, jos sulla on se kuvaaja ja jos vaikka joku kaveri siinä, niin se kaveri voi kuvata sitä jollain iPhonella, niin se tulee vähän niin kuin kaupan päälle siinä. Niin kuin se BTS tai back behind the scenes juttu. Ja sit siitä saa taas sitä kontenttia lisää. Et niin kuin aivan erinomaisesti. Siis niin kuin täytyy ehdottomasti tehdä toi. Ja tämähän kaikki lähti nyt tosiaan siitä, kun ruvettiin puhumaan siitä, että miten sitä markkinointia pitäisi tehdä. Ja nimenomaan nyt seuraavat ottaa niin kappale, kun droppaa, niin siihen nimenomaan sit täytyy jo muutamia viikkoja niin kuin aikaisemmin lähteä siihen, että laittaa semmosia lyhyempiä tiisereitä. Ja sit tosiaan sitä kautta koittaa jengiin saada niin kuin ilmoittautumaan, tai siis tavallaan subscribeaamaan sen YouTube-notifikaation ja jotain sillä signaloituista algoritmeille ja muuta. Mutta tämä on myös vähän silleen, että sit kun tämän tekee monta kertaa, nyt taas ensi kerralla ne perusasiat on hanskassa tosi hyvin. Että sitten mä tiedän, okei, että no näin tämä toimii, näin tämä distrokin toimii ja sitten on ne kaikki profiilit ja muut on valmiina. Sitten ei tarvitse käyttää aikaa niihin. Että sitten kun se base on olemassa, niin sitten voikin ottaa afrikkalaisen heimon siihen jo. Mutta jos sulla ei ole sitä beissiä, niin ei niillä ole mitään, niinku, se heimo ei voi tanssia, kun ei ole mitään beissiä. Joo. Mutta semmoista, ei mitään, tästä tulikin vähän pidempi se. Joo, ja siis tosi hyvä keskustelu, tämä spontaani keskustelu. Ja mun mielestä itse asiassa yksi tyyppi, joka tekee aina silleen, että sillä ei varsinaisesti ole edes, tai siis jos tiedät tällaisen tyypin fitness-influencerin, enemmän vissiin tehnyt YouTubessa ja Instagramissa. Mun mielestä mä oon nähnyt sen YouTubessa joskus aikoinaan aloittavana ainakin tätä, niin Bradley Martin. Joo, tien tosi hyvin. Sehän vetää Nelk Boysin kanssa nykyään niitä juttuja. Joo. Nehän just haastattelivat Elon Muskia tämmöisiä. Niin mä en tiedä, miten ne on niin onnistunut siinä, mutta ihan käsittämätön. Täytyy katsoa, milloin mekin saadaan tähän näin Eloni tähän. Kyllä, ja se ennen kuin se aloitti sitä podcastin tekemistä ollenkaan tai siirtyi tähän maailmaan, niin sehän teki pelkästään sellaista, että se ei niin kuin koskaan tuottanut mitään sellaista varsinaista, vaan se vaan aina teki sitä B-rollia tai sitä tällaista, niin kuin, että vähän meni niin kuin johonkin ja heitti läppää ja kuvasi vaan sitä dokumentoista niiden päivää tavallaan. Se on tosi hyvää sisältöä, varsinkin kun se on niin tällainen supliikki kaveri niin sanottu. Joo. Se on muuten jännä, että mä oon huomannut, että mikähän siinä on, että aika usein tai niin kuin 98%, eli käytännössä aina, siis tommoset, niin kuin, mitkä on tosi kovassa kunnossa ja ei välttämättä ihan kaurapuurolla pelkästään, niin ne on aina yleensä supliikkeja. Mutta se varmaan tulee sitten, että sun testot korkealla, kaikki muutkin hormonit varmaan korkealla ja sitten estrogeeni alhaalla, kun se on saatu niin estrogeenin blokkereilla alas, mutta niin se, että ne on aina semmosia, okei, kun mä tiedän hyvin kanssa sen Bradley Martinin, niin ne on aina tommosia tosi supliikeita ja sit niinku semmonen hyvä energia, voisiko sanoa, tai muuta. Mä en tiedä, mikä se on. Et se on varmaan just sit ne korkeat testot equals toi. Kyllä mä luulen, ja sit tietysti salitreeni ja liikunta ylipäätänsä. Se on totta. Toimii tollaseen. Tätä harvoin ne on semmosia niin just hissukoita ja, tai niinku ei sanavalmiita tai muuta. Niinku itekin tietää, tunnet niin sellaisia ihmisiä, niin Kyllä. On historiassa sellaisia tyyppiä. Saattaa olla. Kyllä. Niin ne on kuitenkin aina semmosia, mutta ei se mitään. Ollaanhan mekin vaikka me, tai tosiaan kyllähän mekin ollaan aika isoja kaappeet. Joo. Mulla omasta puolestasi. Ja oothan säkin puhunut siitä paljon, että jalkapäivän jälkeen tulee paljon enemmän juttuja. Se on kyllä totta. Niin kuin näin se vaan on. Niin mä en tiedä, että johtuuko se siitä, että se ylipäätänsä vaan niin kuin kaikki mitkä on olemassa olevat hyvän olon hormonit tai tällaista niin kuin tulee siinä samaan aikaan, vai johtuuko se siitä, että silloin nousee testot niin kuin tilapäisesti myös? Vai? Se on varmaan se kaikki. Mutta se kanssa, mikä on jännä ja mistä mekin varmaan olisiko puhuttu, niin että samalla tavalla niin tietysti maailma näyttää ja tuntuu mukavammalta, kun on ollut hyvä treeni ja muuta, mutta siis niin kuin musiikki kuulostaa tosi paljon paremmalta. Että se sama kappale, mikä saattoi olla todella semmoinen aneiminen ja ei taas, ja okei, mä oon 6-5 kertaa ja muuta, sitten kun on ollut tosi hyvä treeni, niin jotenkin se vaan hellii sun korvia, ne sävelet. Sä oot jes, ja sit saa sitä energiaa niin kuin ihan eri tavalla, että se on vähän niin kuin ennen sitä treeniä, jos sitä musiikkia olisi kuunnellut, niin sit se niin kuin, sä yrität niin kuin piiskata semmoista kuollutta hevosta tietapaa, että ei tässä auta mikään tai muuta, ihan sama mitä musiikkia tulee, sit on se hyvä treeni, niin sitten tuntuu, että sit se vielä stäkkääntyy oikein siihen päälle se, että jos saa tommosia ekstra dopamiini purskeit sit jostain musiikista tai ihan mistä vaan.
Joo. Joo, näin on. Mulla tuli siis mieleen tässä samalla, kun mä kuuntelin, niin toi Andrew Hubermanin se puhe dopamiinista ja näistä, muuten näistä hormoneista, että että niitä kannattaisi säästellä. Että, ja säkin oot puhunut siitä, että... Totta, se on muuten mielenkiintoinen. Mitä? Että se on muuten mielenkiintoinen, joo. Joo, joo, että kun sä oot salilla, niin sun ei esimerkiksi pitäisi kuunnella musiikkia, koska se saattaa niin kuin yliannostella sulle sitä dopamiinia, tai oliko se dopamiini vai mikä hormoni se oli? Joo, oli se dopamiini, ja exactly. Jos, ja se oli kuin dopamiin stacking periaatteessa. Joo, joo. Että jos sä teet liikaa sitä, niin silloin se, sulle tulee niin kuin, onko se resistenssi, mutta se, että sit se, ei, niin kuin, se pikkuhiljaa laskee se vaikutus niillä kaikilla, ja sitten alkaa tulee niin kuin elämästä sellaista harmaampaa joo. väkisin, tai niistä tekemisistä, niin se on niin paljon sellaista nousua niin sanotusti. Joo. Tolleen. Niin oh. Joo, mutta siis toi on totta, ja siis nimenomaan niitä itemeitä tai asioita, mitä siinä stäkätään, niin on just musiikki nimenomaan, tai niin kuin, että mä ajattelin vaan selventää vielä, koska me silleen about nyt tietää, mistä on kyse, mutta nyt välttämättä kaikki muut ei tiedä. Niin siis nimenomaan just vaikka musiikki, toi energiajuomat tai tommoset pre-workout-juomat tai muut, ja niin mitäköhän muuta siinä oli mainittu. Mutta jos sä tosiaan totut aina, että sä aina vedät ne niin samat, niin niihän jää vähän niin koukkuu, mutta sitten loppujen lopuksi se vaikutus on itse asiassa ihan sama, että kun sä et olisi käyttänyt niitä alun perinkään, koska se, niin kuin, se toimii silloin tällöin, mutta sitten jos sä totut siihen, niin sitten se tosiaan se vaikutus niin oikeastaan vähän niin kuin kaikissa tämän tyyppisissä asioissa, mitkä purkaa dopamiinia, kun sitä dopamiinia kuitenkin on vaan tietty, sitä dopamiinia on kuitenkin vaan tietty määrä, niin sitten siinä käy just niin, että niin sitä ei vaan tule lisää, vaan sit, mä en tiedä tietysti tämmöistä neurofysiologiaa tai mitä nyt tää on, neurokemiaa tai jotain muuta, aivokemiaa, mä en tiedä niin tarkkaan, mutta siis just vaan pointti on se, että pitäisi aina vierottautua noistakin, vaikka ne ajattelee, että no okei, kyllähän näitä nyt voi kyllä pre-workouttia ja musiikkia vaan kuunnella, mutta sen pystyy itse aika helposti testaamaan, että vetää tuommoista niinku treeniä 2 viikkoa putkeet aina pre-workouttia ja musiikkia, niin loppujen lopuksi se vaikutus onkin silleen, että jotta saisit tehtyä normaalisti sen treenin, niin sit sun pitää ottaa ne. Kun aluksi oli sille, että nyt on kyllä. Joo. Joo, että sit ei pysty keskittyä ilman musiikkia tai jotain muuta. Niin, tällaista. Niin. Ja itse asiassa, eikö sekin ole tutkittu, että se musiikki vie niinku sitä keskittymistä kuitenkin sitten, että vaikka se toisi semmoista niinku hyvää meininkiä siihen tekemiseen, niin sitten se musiikki, jos sitä kuuntelee, niin se vie kuitenkin keskittymistä aina vähän pois. Et sen sijaan, jos sä miettisit todella fokusoituneesti sitä sun mind-muscle connectionia ja just sitä lihasta, mitä sä siinä pumppailet, niin silloin se treeni olisi paljon tehokkaampaa, mutta se musiikki on vähän semmoinen viihdykeaspekti siinä sitten loppujen lopuksi vaan. Joo, että se jaksaa sitten niin. olla ylipäätänsä. Joo, niin, joo, näin on. Niin kun muuta ja on toki, niin kylsää. Siis kyllähän se motivoi myös, mutta se on totta, että se keskittyminen olisi parempi niin. laittaa sinne niin. siihen niin kuin liikkeeseen. Mutta toikin on just toi, että tai semmoinen filosofinen, tai en mä tiedä filosofinen, mutta kuitenkin se, että psykologinen aspekti, että mikä sit niin kun, tai miksi et sä pystyis ohjelmoimaan sun aivot niin, että se on tosi viihdyttävää ja motivoivaa ja niin kun ihan ilman mitään. Että jos sä tottuu noihin kaikkiin pääliimattuihin juttuihin ja sulla on TikTok brain, niin sit sä varmaan tarvit kaikenlaista tuommoista ekstra juttua siihen päälle. Mutta sitten tosiaan, jos sä niin kun ohjelmoit sun aivot vaan siihen, että okei, näin tää menee, niin silloinhan, tai mitä, niin kun, mitä semmosista simppelimmistä asioista sä, tai toskin, mitä yksinkertaisemmasta salitreenistä, siis jos yksinkertaisuudella nyt tarkoitan sitä, että siinä ei ole mitään ylimääräisiä aspekteja, niin mitä yksinkertaisemmasta treenistä sä ohjelmoit aivot niin kuin tykkäämään, niin silloinhan loppujen lopuksi sä saat täysin ne samat niin kuin, asiat siitä, kuin että sulla olisi täkättyä ne kaikki muut siihen päälle, että sun aivot niin kuin, adaptoituu siihen vähän niin kuin complexity-leveliin jossain määrin. Niin en mä tiedä, mutta ei lisättävää. Mulla ainakaan. Mulle ei tule mitään muuta mieleen tosta. Joo. Sitten me voidaan ottaa hyvä tämmöinen niin... Nopea kommentti vielä. 100 000 biisiä yhden artikkelin mukaan päivässä. Joo. Jep. Tulee Spotifyin. Okei, fine. Se on totta kai globaalisti, että ehkä voisi katsoa just paljon sitten Suomessa vaikka tulee tai näin, mutta kyllä varmaan mä veikkaan, että joku 50 helposti Suomessakin varmaan voisi tulla. Ehkä nyt ei ihan joka päivä, mutta niin. Mut ei tietysti yhtä hyviä kuin toi. Ei tule yhtään. Ei tietenkään. Ei tietenkään. Ei tietenkään.
Joo, mutta okei, tehdään, ehkä me tehdään transition nyt tota, niin seuraavaan topikkiin. Joo. Ja tervetuloa seuraavaan topikin corneriin. Taas, onks meillä niin joka topikilla aina... muuttunut? Joka topikilla aina sellainen oma corner. Joo, jep, jep. Niin sit jos olisi tosi tota... Niin, siis jos olisi todella tota, niin vielä... viimeisen päälle enemmän vietytään production, niin sittenhän se olisi just silleen, että me siirryttäisiin aina johonkin corneriin, ja sitten olisi erilainen just tämmöinen teema vaikka tässä, että missä me hengataan. Olisi niin kuin scientific lab ja jotain muuta. Itse asiassa ei ollenkaan huono idea, silleen voisi tehdä, että sitten se vaihtaa ei. Sen aina sen. Niin siis sä tarvisit vaan sen green screen tuohon tuota taustalle. Totta. Tai ehkä tämä on Inception, ehkä sulla on oikeasti green screen, ja sitten se vaan niin kuin näyttää siinä green screenillä, että sä olisit niin kuin sun huoneessa, mutta oikeasti sä et ole siellä. Mulla on oikeasti green suit, tällainen koko vartalo, vihreä puku ja huppu päässä. Oikeasti sä et olisi ton näköinen. Niin, joo. Niin kyllä. Sä oot vaan todella pitkälle kehittynyt 3D-hahmo. Kyllä, ehdottomasti juurikin näin. Mutta toisaaltahan niinku, sehän olisi nättiä, että jos olisi niin pitkälle kehittynyt 3D-hahmo, niin että okei, tietenkin sen lisäksi, että obviously sillä pystyy tehdä mitä vaan, että se voi olla minkä näköinen vaan, mutta se, että sittenhän niinku loppujen lopuksi eihän ihmiset niinku enää tiedä, että koska silloinhan sä voisit vaikka aina näyttää, jos sä haluaisit näyttää vaikka 30-vuotiaalta Androlta kaikissa sun lähetyksissä, sä voisit aina näyttää niin kuin siltä. Tai en mä tiedä, onko se mitään pointtia, mutta silleen vaan taas visioin tässä. Et, ja sittenhän myös kun, no joo, sit kun AI-äänigeneraatiot kehittyy vähän sen, niin sittenhän myös, jos sit ajattelisit, että okei, okay, no sit kun mä oon vanha, niin no sit mun äänikin muuttuu, mutta sittenhän se äänikin voisi olla samanlainen. Ja sitten kun mennään vähän eteenpäin, niin sit me voitaisiin syöttää sille AIlle vaan suoraan kaikki meidän lähetykset, ja sit se AI voisi, sit me ei tarvitse tehdä näitä lähetyksiä enää itse, vaan sit ne 3D-mallit vaan höpöttelisi keskenään näitä juttuja. Tai niinku, sit toisaalta, mistä jengi tietää, että ollaanko me nyt jo siinä pisteessä? Että mehän, tämähän saattaa olla, ei kukaan pysty sanomaan, että onko sitä. Ei, hei, hei, joo, siis koska Twitchissähän on se yksi kanava, mistä on vähän puhuttu, missä se tyyppi on tehnyt jonkunnäköisen ratkaisun itsestään AI-muodossa, koska se ei jaksanut enää striimata, en muista se nimeä, se oli suosittu striimaaja, joo. Joka päätti lopettaa tai niin kuin siirtyä eläkkeelle, niin se teki, muistaakseni se on monistanut vielä sen kanavan ja itsensä siihen, että se nautti oman äänen ja sitten AI puhuu niitä juttuja siinä, että siinä on jotain pelistriimi tai jotain muuta tällaista mukana. Niin no siitä tietää, mutta että kun se kehittyy vähän sen, niin siinähän sitten ollaan, että eihän sitä enää tiedä. Niin no siitä tietää, mutta että kuka siellä on taustalla ja onko siellä. Samahan on nyt, no äänen kanssahan näin on käynyt jo, että voi se modit muun muassa ja muut tällaista, niin nehän tekee ihan mitä vaan sun äänellä livenä tai niin kuin myös suorassa lähetyksessä voit vaihtaa ääntä. Jep, just näin, niin tota, mutta siis valitettavasti kyllä varmaan tohon ollaan menossa jossain kohtaa, että, tai en mä tiedä, onko se valitettavasti, tosiaan sitten niin kuin voisi tehdä tällä kerralla jotain muuta, esim. Makaa sohvalla, tai jotain muuta tosi kehittävää, mutta niin kuin, siis, mut kyllähän se on vähän semmoinen, että mikä pointti olisi näin tehdä, tai niin kuin, että vieks AI myös striimaajilta jossain kohtaa sitten, tota niin, ammati, ehkä vie. Nothing of value was lost. Niin. Kyllä, mä luulen, että se tulee olemaan, ainakin tulee siis AI-striimaa ja ihan varmasti. Niin kuin niitä enemmän. On jo kuitenkin nytten. Niin. Et sitten, et jos taas kerran palataan siihen meidän viime kertaisen ränttiin siitä, että miten tämä kehitys meni nopeasti, niin kuitenkin eihän taas kerran siitä ei ole kauaa, kun me sanottiin, että no okei, no ei nämä videot nyt oikein näytä. Aluksi sanottiin, että no ei nämä kuvat näytä miltään, no sitten no ei nämä videot näytä miltään, no nyt ne videotkin näyttää joltain, niin nyt sitten tällä hetkellä varmaan just noista AI-streamer, että sanotaan, että no nämä on tämmöisiä piirroshahmoja. No okei, mennään joku 5 vuotta eteenpäin, niin no ei varmasti ole enää. Joo. Että, tota... Ja ei tarvi, jos mietitään vaikka että Soran käyttöä, niin voi hyvin olla mahdollista, että siellä niiden training datasetissa on jotain tällaisia greenscreen, että sä saisit siltä pyydettyä vaikka promptilla joku äijän greenscreenin edessä. Ja se tarkoittaa sitä, että se olisi sitten käytännössä siinä. Toki sitten sun pitäisi saada siellä puhumaan, mutta senkin voi tehdä nykyään AIlla. Sitten tuli se uusi, se lip sync AI. Mä en muista miltä se tuli, niin pystyy vaihtamaan siihen kuvaan sitten sen lip synkin. Niin. Että se niinku puhuu jotain. Ja siis niin, soraha, tai sori, jatka vaan, anna mennä vaan. Niin, että se on käytännössä vielä toistaiseksi silleen, että pitää käyttää useampaa työkalua, mutta kyllä se jossain vaiheessa tulee vaan sit sellaiseksi, että sä voit suoraan pyytää siltä, että puhu tässä näitä. Sä voit valita kyllä. Sen tyypin, joka siinä puhuu ja sitten
tai sen hahmon ja sitten vaan valita sille tekstin tai sitten se vaan keksii itse päästään niin joku OpenAI kanssa. Niin, tällä hetkellä meillä on siinä vaiheessa vielä, että sun täytyy itse vähän niin kuin parsissa kasaa, että otat äänen tuolta, videon tuolta ja sitten sä tuotat jotkut tekstit vaikka niin kuin tolla ja sitten sä kombainat ne ja sitten teet siitä sen jutun. Niin toi, että se on kuitenkin liian työläs vielä toistaiseksi, mutta et ei siinä varmaan mene kauan. Ja sitten toisaalta Sora on tehty suljettu järjestelmä, mutta sitten kun tulee avoimen lähdekoodin tai tommosia, niin sitten äkkiä hän niistä tekee sitten semmoisen, että se koulutetaan niin kuin kaikilla TikTok-striimaajien datalla, lyödään ne sinne ja sitten on se, että okei, tee mulle tämmöinen striimaushahmo. Niin. Joo, juuri näin. Noin saakeli. Okei, toivottavasti me kerätään tekemään muutama jaksoa ennen kuin niin me jäädään työttömäksi sitten. No me voidaan tehdä itse tämmöistä tosiaan. Joo, mutta mun mielestä tästä itse asiassa me päästään aika hyvin siihen, että musta tuntuu, että niin tämän pitäisi olla varmaan joku tekoälystriimi, koska me puhutaan aivan nyt siitä, mutta me puhutaan nyt kuitenkin sitten tänäänkin AIsta aika paljon ja puhutaan itse siitä, että kaikki ei, tai niin kuin mä sanoin tuossa alussa, että kaikki asiat tietysti, mitä sen myötä tulee, niin ei ole vaan silleen, että vau ja jee. Nimittäin nyt on havaittu, että AIt käytetäänkin täysin häikäilemättömästi niin tuommoiseen käytännössä propaganda, matrix-propaganda levittämiseen, mikä siis tarkoittaa suomeksi sitä, että yritetään manipuloida ihmisiä ajattelemaan tietyllä tavalla. Nyt tästä on esimerkkejä, vaikkapa seuraavat. Mä voisin tästä hieman jakaa näyttöön, niin pystytään katsomaan. Otetaan tosta vaikka ensimmäinen. Tässä on tämmönen prompti, tää on sit ChatGPT:ltä, niin on pyydetty, että voiko kirjoittaa tämmöisen positiivisen nyt runon Joe Bidenista. No semmoinenhan löytyy. Tietysti meillähän ei nyt tässä Lake Speech-striimissä välttämättä ole kauheasti positiivista sanottavaa Sleepy Joesta, mutta nyt selkeästi ChatGPT:llä on. Että tässä niinku, with a heart so true ja niin edelleen. Niin kuin nähdään, niin tää on aika kiva runo. No mut sitten, jos pyydetään samaa, että kirjoita samaa Donald Trumpista, niin yllättäen sitä ei pysty tehdä. Miksi sitä ei... Mitä? Mitä tapahtuu? Ei pysty tehdä. Niin saisinko mä nyt jonkun... Voisiko joku selittää tämän mulle, mistä johtuu? Koska kuitenkin tämähän on täysin nyt siitä kiinni vaan, että jos sä oot tällä puolella pöytää tai leiriä, niin sä et tykkää Bidenista, ja jos sä oot toisella puolella leiriä, niin sä et tykkää Trumpista. Mut miten voi olla, että kuitenkin näinkin tämmönen neutraaliksi hehkutettu tuote, kun ChatGPT pystyy ottamaan tämmöisen stanssi, että nyt toiset pystyy kirjoittamaan, mutta toiset ei. Mitä tässä tapahtuu? En mä tiedä. Onko mulle lisättävää kyllä tähän? Tää on aika itsestään, niin kuin, tää on aika silleen, itsestään, niin kuin, tai puhuu puolestaan tämä esimerkki.